kaudella 18 matsia. Grönvittin veräjällä, niissä 4-0 peliä. Patrick Raitanen, pitkä avaus, Dille on erinomainen ja siitä nyt pääsee sitten Brassi kokeilemaan. Salo ei kuitenkaan Lauri Laineesta kunnolla ohi pääse. Nyt on sitten Sjöroosin vuoro, Sjöroosin keskitys, edelleen siellä on Timi Lahti ylhäällä, sitten Janssen väliin ja nyt on kiire Janssen kohti Sadikua. Sadiku karkaa tästä puolittain läpi ajoon, Andersson pysyy aika hyvin perässä. Janssen, Voutilainen, kulma jää pieneksi, Voutilainen vielä keskustaan ja Raitanen katkoo. Siinä oli sitten tuttua honkaa viime kaudelta, nopea vastahyökkäys, kiihdyttää keskelle. Ulkosyrjällä syöttö, Sjöroos vastaan Naamo. Ja Naamo ehtii juuri törkkäämään sen pallon kulmalipun vierestä ulos. Sjöroos nopeasti pallo peliin, Sumusalo, Sjöroos. Ja sitten Siide, Robin Siide, Mikko Sumusalo, keskitys, ne ohjaa! Ja Rudakov torjuu etualueelta. Lauri Laine kahden pelaajan välistä. Sjöroosin ja Deen välistä tulee ja pitää pallon hongalla. Matias Rale, nyt siellä yksi kaveri Grönvittistä on nurin ja Patrick Raitanen, peli kuitenkin jatkuu. Matias Rale, Lauri Laine harhauttelee itsensä vetopaikkaa ja nyt lähti hyvästä paikasta laukaus. Se kuitenkin paukkuu reilusti ohi. Ja oletettavasti on sitä myöskin kaudella 23. Näin tulee Niilo Saarikivi ja tulee nyt vauhdikkaasti vasenta laitaa pitkin ja pääsee sieltä vielä uudestaan. Niin Gamban ohi sitten, Saarikivi nurin ei kuitenkaan tästä. Palloa viedä pilkulle. Siinä oli kelpo hyökkäys Saarikiveltä. Nyt mennään toiseen suuntaan. Näin tulee Robin Siide. Siide törkäys eteenpäin. Sjöroos loisto syöttö Sallisen paikkaan. Rudakon vastaan eikä tule tästä otteluun avausmaalia. Uudestaan Kubron. Kubron laidalle, jossa Sjöroos kyttää siellä Dario Naamonen siellä takana. Nyt tulee Naamolta heikko syöttö. Krebs alaspäin Henri Alolle, aika paha syöttö ja siinä on Sallisen paikka Rudakovilta, loistava jalkatorjunta. Ja sitten Janssen kalastaa rikkeen Eli Anderssonilta. Sen verran uusia kasvoja kehiin, että kuka siellä kirmaa. Pallo tulee sinne aika vaarallisen oloisestikin, ne virittää saksaria. Hyvin se lähtee, mutta blokkiin jää. Vielä ei ole 90 minuuttia pelattu, joten ne siinäkin mielessä ihan kiinnostava tuo kommentin perusteella katsoa, että väsiikö tässä Grönvitt jotenkin enemmän kuin Banahenen paikkaa tässä. Ei pääse kuitenkaan palloon ja lippukin on pystyssä, joten se oli paitsio. Kaufmannin ulkosyrjä keskitys oli varsin hyvä. Ei se kyllä paitsio voinut olla. Vielä Elia Säijälä on tulossa kentälle hongan viimeisenä vaihtona hetken kuluttua. Dario Naamonen tilalle kaiketti. Tässä on Naamon paikka, tolppa! Banahene, siinä on Dario Naamonen ensimmäinen edustusjoukkueen maali. Hyvin lähellä, mutta tolppaan tällä. Nuori laita puolustaja. Kulma potku, olipas lähellä. Dario Naamo, tässä se nähdään vielä uudestaan. Vincent Ulundulta erinomainen nosto ja Naamo lataa tolppaan. Kaufmann vielä ei lupaa tullut. Nyt Kaufmann pääsee sen kulmapotkun antamaan. Ja siitä kun tulee avausmaali, ei tule, ei vaan tolpassa ollaan jälleen. Nyt se on Musinga ja toiseen tolppaan. Ensin näytti siltä, että tuo puskukin painui jo sisään. Sen Henriksson pelastaa ja sitten Musinga tyhjästä maalista takatolppaan. Ulundu haastaa, mutta ei pääse pallolle. D syöttö eteenpäin. Bohenne Hernandez riistää häneltä pallon. Janssen nappaa sen hongalle. Syöttö keskustaan Otso Koskinen. Viime kaudella Koskinen pari maalia Veikkausliigassa onnistui tekemään molemmat vaihtopelaajana. Koskinen, hyvä syöttö laidalle, Matias Ralle, Koskinen, loisto torjunta Elmo Henrikssonilta. Olipas hieno venytys nyt sitten IFK Kassarilta. Todella hyvä torjunta, hienosti Honka myös kyllä rakentaa ja Koskiselta ei huono ohjaus ollenkaan. Että Allemara jo vilkuilee siellä kelloa, pistää pillin suuhun ja puhaltaa tämän liigakauden avauksen pakettiin.
tänään ei vielä Suomi Futiksen kauden ensimmäistä maalia nähdä, vaan pisteet tasataan Tapiolassa FC Hongan ja IFK Mariehamnin välillä 0-0 tasuriin.